Täällä olisi Mortonki. Se on Andras Pastailla, terve. Mulla olisi vähän niinku kahdenlaista asiaa. Ensimmäinen asia koskee sitä, että multa tulee semmoinen ohjelma kuin Videospacessa, kun Apassilla on asiaa. Ja se tulee käsittelemään jonkun tietyn elokuvan teeman. Ja ensimmäisen teeman aiheena tulee olemaan semmoinen herra kuin Jean-Claude Van Damme, joka täyttää tänä vuonna lokakuun 18. päivää kunnioitettava 60 vuotta. Mitä mä oon Villelle luvannut sen, että mä kattelen nää leffat kronologisessa järjestyksessä ja arvostelen ne lyhyesti, mahdollisimman vähän spoilaamatta. Ja samalla puhun niistä, että mitä mieltä mä oon niistä tänä päivänä. Koko lähetys huipentuu sitten siihen, että 17. päivä lokakuuta, eli päivää ennen Van Dammen syntymäpäivää, tulee live-lähetys, missä minä ja Ville sitten laitetaan elokuvat järjestykseen, että top 10 Van Dammen parasta elokuvaa ja top 10 huonointa Van Dammen elokuvaa. Toinen aihe on semmonen näin, että multa tulee myöskin semmonen ohjelma kuin Unohdetut viiden tähden elokuvat. Ja se sitten käsittelee ihan oikeasti laadukkaita elokuvia, mitkä on syystä tai toisesta jotenkin jäänyt silleen pimentöön, että ihmiset eivät vaan ottaneet sitä niin kuin omakseen tai jotain, että, tai sinä vuonna on ollut niin paljon isompia leffoja, jotka sitten on vienyt sen suurimman huomion. Hyvänä esimerkkinä mainittakoon vaikka semmoinen elokuva kuin Higher Learning, jonka on ohjannut semmoinen heppu kuin John Singleton. Ja se on muun muassa semmoinen elokuva, jonka mä katson kerran vuodessa ihan vaan sen takia, että muistuttakseen itselleni sitä, että miten paljon loistavia elokuvia on maailma täynnä, mistä kukaan ei ole oikeastaan kuullut mitään. Ja tämä ohjelma on niitä elokuvia varten, mistä jengi tietää vähemmän. Joten ei kai siinä, mikä on sun tehtävä? No sun tehtävä on totta kai se, että sinä menet YouTubeen, tilat sieltä Videospace-kanavan tai menet Facebookiin ja peukutat Videospace-kanavaa. Sinne alkaa näitä videoita sitten pikkuhiljaa tippuun. Ja mä luulen, että näitä Van Dammeja alkaa tulemaan todella monta. Mä nyt laskeskelen, että 48 elokuvaa sillä on. Ja se on iso urakka, mutta mä luulen, että mä selviän tästä ihan hyvin. Koska mä väitän kuitenkin, että valtaosa hänen elokuvistaan ihan oikeasti tosi hyvin. Mutta ei tässä mitään. Te menette nyt edelleen sinne YouTubeen ja tilakkaan kanavaa ja sitten Facebookiin peukuttamaan. Ja me nähdään hyvin. Moi moi!